Pyykin kuivatus ulkona on hyväksi vaatteille ja ympäristölle, ja se on lisäksi taloudellinen vaihtoehto. Essential on pyörivä kuivausteline, jossa on helppokäyttöinen, säädettävä sateenvarjojärjestelmä. Se voidaan säätää kahteen asentoon ja kuivausnarut pysyvät aina kireinä. Telineessä on erittäin laadukkaat UV-säteilyn kestävät ja luistamattomat kuivausnarut. Yksittäiset narut on helppo vaihtaa. Kaikissa telineen sakaroissa on reijät vaateripustimille. Sopii siis erinomaisesti arempienkin vaatteiden kuivattamiseen. Lisäksi siinä on tukeva ripustuslenkki, joten varastoiminen on helppoa. Essential-mallissa on muovinen maaputki, jossa on suljettava suojus. Se on helppo sijoittaa laattojen väliin tai valaa betoniin, joten se ei ole tiellä, pihalla tai terassilla. Metallinen maapiikki ankkuroi telineen tukevasti ilman betonia. Myydään erikseen.